Tämä oli semmoinen kysymys, mihin voi vastata, että talvinäytteen otossa ei olisi muuta ongelmia, mutta kun jotkut tumpelot pistää tämän lumeen, niin saadaankin lumivesiseos näytettyä. Niin, mutta on siinä muitakin ongelmia. Joo, no se on tämä mahdollinen jäätyminen. Näin komealla, hienolla ilmalla ei jäätymisestä yleensä ongelmia. Tämä otetaan ihan pinnasta. Tästä täytyy nyt ensin missä se on se jääkaus? Siinä on sohjoa. Se sotkee. Ei pinnasta vaan yhdessä metrissä. Ai niin, yhdessä metrissä. No sitten joo, aivan niinhän se olikin. Joo, kun tuolla on se lukepullon kyljessäkin. Just. Kumsi perään. Niin. Mä menen tästä ohi. Se on 7. Ensin lorotetaan vähän ja sitten kaikki. Onneksi mulla ei ollut pissähtää, mutta olisi mennyt pelkään. Joo. Sinne jää nimittäin aina, saattaa jäädä edellistä näytteestä tuohon. Nyt ei ollut sitä vaaraa, koska ei ollut, mutta muutenkin se huuhtominen on ihan hyvä siinä. Sitten tuossa, varsinkin happinäyttöä tuossa se täytyy saada muistaa. Joo. Kato just riitti, sä oot aika hyvin arvioit ton näytteenottimen koon tähän tarkoitukseen.